Pahamaineinen kapteeni Kultasilma on napannut itselleen panttivangin ja saattanut koko Eppuudin kaupungin kauhun partaalle. Pystyykö kukaan auttamaan? Päästä irti! Hiljaa, vanki! Voitko vähän eläytyä? Tapaamme jälleen, kanamies. Kohta pamahtaa kanalasta katto, ystäväiseni. Huitetaan! Maailman paras sankari, kanamies! Kaikki eivät aina pelastu, kanamies. Eivät sinun avullasi. Huijatataan! Eikö mä sanonut, että tuon logoon ei saa heittää? Mut sä oot niin hyvä maalitaulu! No älä nyt! Pestään pois! Haloo! Kyllä se tällä lähtee! Laita silmät kiinni! Ei sillä limpparilla, Kauno! Kaikki äitin keksinnöt toimii limpparilla, eikä me saatais leikkiä limpparitankilla. Mut joskus me leikitään. Te tiedätte varsin hyvin, että limppari on tarkoitettu auton polttoaineeksi, eikä teidän hurvituksiin. Tuo rakettikin syö sitä aivan hirvittäviä määriä. Roketti! Tää on ihan superhienoa! Niin mustakin, mutta se ei ole vielä valmis. Tarvitaan paljon korjauksia. Ja sitä limpparia. Joo, ei me enää oteta sitä. Ei, mikä tää on? Tähän nappiin ei saa missään tapauksessa koskea. Se käynnistää raketin. Käynnistää! Voidaanko me kokeilla, Jooko? Katsotaan sitten uutena vuotena. Miksi vasta silloin? Voidaanko me jatkaa leikkiä? Jos mä annan sun tuhota sen tukikohdan. Hei, oliko se Lilli teidän kanssa nyt? Hups! Ai niin, se panttivanki. Taas te unohditte mut tänne. Tää on ihan tyhmä leikki. Mäkin haluan olla supersankari, enkä mikään vanki. No, mun mielestä Lillekin voisi olla supersankari. Mut supersankarit tarvii jonkun, jonka ne pelastaa. Ensi kerralla sen on ainakaan mä. Huitetaan! Mitä sä tekit, Lilli? En mä oo Lilli. Eikö sä oikeesti tunnista mua? Mä haluan tää. Et sä voi olla supersankari. No, vois mä olla edes kanamiehen apuri? Et. Ai. Miksi? Koska sun täytyy olla se, jonka supersankarit aina pelastaa. Kultasilma.
Varjot ovat laskeutuneet Ekwoodin ylle. Kapteeni Kultasilma on varastanut äidin raketin. Kapteeni Kultasilmä! Napit irti! Sä oot sankari. Keksi jotain. Huijatetaan! Se on kaupungin uusi sankari. Queen Kong! Tää raketti oli äidin keksintö. Se syttyi vahingossa, kun me leikittiin, mut ei se mitään, koska mä sammutin sen limpparilla. Sillä raketilla olikin vain jano. Limppari on vaan rakettia joka päivä näekään. Se oli hienosti toimittu. Lilli! Se oli hieno, kun sä huusit huijatataa. Mä muistin, kun sä aina huudat niin. Meidän pitää ihan tosissaan miettiä, että kuka tämän perheen sankari on vai mitä Lilli. Hei, haluatko sä tällaisen? Oikeesti. Huijatetaan! Tästä eteenpäin Ekwoodia suojelee kaikista paras kanapartio. Tai ehkä tota nimeä täytyy vielä miettiä. Niin täytyy.